niin. Tuolla joku. Ja tämä voitin vuonna 2011. Blää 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 ja blää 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 ja blää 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 blää. No niin. No missäs, onko täällä enää ketään muita? Hei Olle! Oh. No sitten päätään nukkumaan. Saanko leikkiä pysyläsi? Hei mut se oli leikkiase! Se ei sallittu, kato kun mun pitää aluksi ampua sua. Sarjatulta ja pukki. Oliko se leikkiä? Oliko sekin leikkikalusista? Hei, jos se oli leikkiase, niin eikö mäkin ole? Ei! Tää on painajaista! Oikeastaan. Hei, kuules minipappa. Aika jännää. Oikeeta asetta.